tänne. Ei vittu! Oliko toi AI vai? Ei kun vittu, ne on ihmispelaajia. Nyt kyytiin. Se jäi alle. Joo. Yes! Oliko ne siinä? Ultra One, completing contracts earns you cash to use at buy stations for gear and upgrades. Ei jumalauta. Not letting you go out like that. Voi vittu. Mitä vittu?